Let's fucking go. Oho, Anteeksi, mitä? oho. Mennään. Mä rupean vittu mitään perääntymään. Meinaatko oikeesti? Näin on. Ai jumalauta. Mennään. No sä oot sen sanonut. Ei joo, sä todesta sanoa. saatana. Handshake, muuten en usko. Anna vittu mennään sitten. Nyt mennään. Sä saat itse valita vielä. Saat valita siis muodon. En mä peruttele mitään enää. Minkä muodon? Et mennäänkö me nyrkkeily vai vapaaottelu? Ei kyllä ei saa. Eikö nyrkkeilystä puhuttu? Mulle käy molemmat, ei mulla ole mitään vitun väliä. Ei me nyt molempia vedetä. Ei varmasti vielä. Mulle käy molemmat. Siis se on, Mennään se nyrkkeilyyn. on hyvin lyhyt tapahtuma. Älä nyt anna mulle mahdollisuus, hei. Siis, tätä mä Tuolla just tein. uholla lähdin liikkeelle, niin pakko olla. Se on oikeasti yrittää. Tois mä haluaisin nähdä sen paini, kun toinen joutuu menemään siihen mattoon. Joku vastaa. No se, nyt se on siinä. Lyödään veto poikki. Se on siinä.